Kiitos, Sarja. Mä yritän selventää. Eli huomenta, joo. Mun nimi on Petra Kouvonen. Mä tuun Itlasta ja tosiaan tuun puhumaan tänään tästä näyttöön perustuvassa varhaisen tuen työkalupakista, joka on Itlan ja Suomen mielenterveysseuran toimesta levitettävä tässä LAPE-ohjelmassa. Ja mukana tässä konsortiossa on sitten vielä THL, Duodeckin ja meillä on myös Lastensuojelun keskusliitto, joka on ollut alusta saakka mukana. Mutta jos mennään ihan noihin lähtökohtiin, niin varmaan tässä slaidissa on jonkun verran toistoa siitä, mitä Hannekin puhui tuossa aamulla, mutta kyllähän se niin on, että tässä on nyt pyrkimys siis tuoda niitä sisältöjä siihen, että millä tavalla läheisiä ihmissuhteita perheiden sisällä voitaisiin tukea ja juuri tähän eriarvoistumiskehitykseen sitten päästä kiinni. Ja jos miettii näin perinteisesti, niin millä tavalla eriarvoistumista on tuettu tässä maassa, niin sehän on ollut aika paljon tällaista etuuksia, palveluita, sen tyyppistä vanhempainvapaat, työtä, joka on sinänsä hirveän tärkeää työtä, mutta sillä ei päästä ikään kuin sinne ihan perheen ja siihen lähipiirin vuorovaikutukseen, joka nykytutkimuksen valossa tiedetään, että se on erittäin, erittäin tehokas tapa tukea myös sitä eriarvoistumista. Eli että jos me päästään aikaisin sinne perheisiin, ja se mikä tässä ehkä sitten olisi kaikkein tärkeintä, että me päästäisiin sinne laadukkaasti kaikille perheille koko maassa valtakunnallisesti tarjoamaan tätä palvelua. Ja tämä on ehkä myös se toinen suuri ero, että jos me tavallaan se perheiden tukeminen on ollut vähän tällaista rakenteisiin liittyvää, niin sen lisäksi niin se ei tarkoita sitä, että täällä maassa ei oltaisi aikaisemmin tuettu perheiden sisäistä vuorovaikutusta, mutta se ei ole ollut valtakunnallisesti saatavilla kaikille perheille, vaan seurakunnat, järjestöt ja niin poispäin on tehnyt arvokasta työtä, mutta se ei ole levinnyt paikkakunnalta toiselle. Ja koska kuitenkin me tiedetään, että lasten oikeuksien sopimuksessa muun muassa, niin perheen ja vanhemmuuden tuki on sellainen ihan perustavaa laatua oleva oikeus kaikille lapsille, niin tähän asiaan pitäisi saada muutos ja siihen sitten pyritään tässä LAPE-ohjelmassa. Tätä työtä on aloitettu jonkun verran jo aikaisemmin ennen LAPE-ohjelmaa, eli just kuultiin Mikolta tästä digitaalisista palveluista ja ne on nykypäivää. Eli me ollaan Lastensuojelun keskusliitto, Suomen mielenterveysseura ja ITLA, Onni ja Helmi Kartusen säätiön tuella, niin ollaan perustettu tällainen portaali, kasvun tuki, vaikuttavan varhaisen tuen tietolähde, joka on portaali, jossa ikään kuin tutkittua tietoa olisi tarkoitusta ammattilaisille ja miksei päättäjille, perheille löytyä lyhyesti ja helposti kuvattuna, ajantasaisesti, sillä tavalla, että jokainen yksittäinen henkilö ei tarvitse itse lukea 10 tutkimusta, vaan että taustalla on toimitus, joka päivittää näitä tietoja. Ja teillä on varmaan kaikille tuttu terveydenhuollon puolella oleva käypähoitojärjestelmä, ja tämä on nyt sitten vähän samantyyppistä. Ja tällainen verkkosivu löytyy jo, se on nyt uudistuksen alla LAPE-hankkeen myötä. Meillä on mahdollisuus saada siitä vähän tyylikkäämpiä. Tässä on nyt yksi kuva siitä suurin piirtein, minkä näköinen siitä tulee. Se löytyy osoitteessa www.kasvuntuki.fi. Ja miten se liittyy tähän työkalupakkiin on se, että tästä portaalista me ollaan nyt sitten LAPE-työryhmän, taustatyöryhmän kanssa poimittu sieltä sellaiset menetelmät vanhemmuuden tukeen, jotka on saanut vahvan tai kohtalaisen arvion. Eli se tarkoittaa sitä, että nämä menetelmät on turvallisia, ne on tutkitusti tehokkaita ja niissä on myöskin sitten arvioitu jonkun verran sitä käyttökelpoisuutta. Eli että miten hyvin niistä on saatavilla tällä hetkellä jo esimerkiksi suomenkielistä koulutusmateriaalia ja miten paljon on kouluttajia. Ja niitä sitten vahvistaa, eli että ei lähdetä ikään kuin rakentamaan mitään täysin uutta, vaan vahvistamaan sitä, mitä on jo olemassa ja mistä tiedetään, että tämä juurtumalla voisi olla sellainen yhdistelmä, josta löytyisi sitten tukea sinne maakuntiin.
Ja jos vähän katsoo näitä menetelmiä, joita tässä on nyt valittu, mä nyt hyvin lyhyesti tässä nämä esittelen, mutta Päivi Santalahti tulee työpajassa näillä päivillä vielä esittelemään sitten vähän enemmän näitä tavoitteita ja tätä tarjontaa. Mutta jos näin ihan lyhyesti katsotaan, niin mitä maakunnat voisi saada sitten tästä työkalupakista? Koska siitähän tästä on kyse, että jokainen maakunta pitää miettiä, että mihin me tarvitsisimme meidän maakunnassa, minkälaiset haasteet meillä on meidän perheillä. Ja silloin voi sanoa näin, että ne kaikkein vaikuttavimmat menetelmät, jotka sieltä löytyy, niin ne sijoittuu tähän kolmion keskivaiheeseen ja tuonne yläosaan. Eli tuossa keskiosassa on menetelmiä, jotka lyhyesti sanottuna on tähtää siihen, että päästään pois tästä kielteisestä kasvatuskäytännöstä. Eli pois opitaan sellaisesta tilanteesta, jossa on esimerkiksi haasteita perheessä voi olla vaikka lapsi, joka on ylivilkas, on ongelmia lapsen kanssa, mutta ongelma on yhtä lailla siinä, että minkälainen se tavallaan puhekulttuuri ja se toimintakulttuuri on päässyt muodostumaan siinä perheessä. Ja silloin voi olla, että tarvitaan vähän tukea siihen, että miten me päästään pois tästä ikävästä kehityksestä ja raiteille, joka sitten tukee paitsi lapsia, niin myös perhettä. Siinä löytyy ihmeelliset vuodet, vanhemmuusryhmät, johon tullaan tarjoamaan koulutusta. Sitten on ihmeelliset vuodet ryhmänhallintaohjelma, joka on enemmän tuonne varhaiskasvatukseen ja kouluympäristöön. Jonkun verran sitäkin pystytään tässä tarjoamaan. Ja sitten lapset puheeksi keskustelu ja perheinterventio silloin, kun vanhemmalla on mielenterveysongelmia. No sitten löytyy tuo korjaava kasvatuksen tuki, MDFT, joka on jo siinä vaiheessa tavoitteena on, että saadaan oireet vähentymään ja siinä on teini-ikäiset sitten kohderyhmänä. Sitten tuolla ihan alhaalla löytyy tuo vanhemmuuden tuen ABC ja se on suluissa, ei siksi, että se ei olisi tärkeää, vaan siksi, että se on sellainen vähän pidemmän tähtäimen työ. Eli että millä tavalla saadaan tällaista myönteistä kasvatuksen tukea jo silloin ennen kuin on minkäänlaisia pienimpiäkään oireita. Ja tähän pyritään toki rakentamaan palikka myös lapekauden aikana, mutta tämä on sellaista, joka vaatii sitten jo vähän pidempää työtä. Tässä lyhyesti tämä, mitä me tullaan nyt sitten lapekauden aikana tekemään. Ja mä avaan sitten ihan lyhyesti vielä noita kohtia tässä. Eli tuossa, jos katsotaan tätä ensimmäistä kohtaa, arvioidaan menetelmiä ja viestitään näyttöön perustuvan vanhemmuuden tuen eduista, niin sitä tehdään jo nyt, eli se oli just tämä kasvun tukiportaali, ja sitä työtä jatketaan. Sitten tässä on se, joka ehkä on se suurin ero siihen, mitä ollaan aikaisemmin voitu tehdä, niin Suomen mielenterveysseura toteuttaa LAPE-ohjelmassa tätä koulutusosiota, eli just, että levitetään tätä työkalupakkia, mikä tarkoittaa, että sitä tarjotaan maakuntiin. Ja sitten tuo kolmas palikka tuossa, joka on vähintään yhtä tärkeä, mistä tuossa paneelissakin keskusteltiin, eli tämä, että miten me juurrutetaan niitä menetelmiä, että me saadaan kokemuksia siitä ja pystytään myöskin rakentamaan sit sellaista implementaation tukea tämän hankkeen aikana. Mä lyhyesti käyn läpi nämä vaiheet tässä, mitä mä ehdin. Joo, kiitos. Eli toimitustyötä jatketaan siltä osin, että meille tulee jatkuvasti uusia menetelmiä, jotka on käytössä kentällä, mutta joista halutaan sitä vaikuttavuustietoa sitten. Et se on aika hidasta työtä, toimitus tekee työtä ja sitten meillä on tieteellinen neuvosto, joka aina hyväksyy ne arviot. Eli meillä on nyt jonossakin, että tällä hetkellä pystytään ottamaan 3-4 menetelmää suurin piirtein tämän vuoden aikana arvioitavaksi. Näitä menetelmäarvioita päivitetään, tieto lisääntyy, me saadaan uutta tietoa, niin kuin tiedetään käypähoitojärjestelmästä, se ei ole staattinen tilanne. Ja sitten sitä levittämistä ja tutkimukseen innostavaa työtä jatketaan. Tämä liittyy teihin ehkä vähän enemmän, eli tässä on jo aloitettu tämä koulutusosio, tiedottaminen muutosagenteille, eli me ollaan lähetetty kysely maakuntiin, että minkä tyyppisiä tarpeita ja ajatuksia on tässä työkalupakista, mitä tarvittaisiin teidän maakunnille. Ja myös on ollut mahdollista jo hakeutua mukaan varaamaan aika syksylle, jolloin tultaisiin sitten hankkeesta
esittelemään näitä koulutuksia ja jos päästään yhteisymmärrykseen, niin tehdään sitten sopimus, mihin maakunta haluaa sitoutua. Ja sitten tämä kolmas osio tuossa pyörylässä oli tämä implementoinnin tuki. Eli tässä ajassa niin se, mihin me pystytään toivon mukaan vaikuttamaan, on se, että kun lapekausi on loppu, niin me ollaan rakennettu jonkinlainen tuki sille juurruttamistyölle. Eli miten johdetaan näyttöön perustuvaa työtä kunnossa, ja miten tämä vanhemmuuden tuki, näyttöön perustuva vanhemmuuden tuki voisi olla sellainen vaihtoehto, ehkä aika resurssejakin vaativille toimenpiteille. Ja viittaan nyt esimerkiksi siihen, että jos on vaikka koulurauhaongelma, niin helposti aina ajatellaan, että miten saataisiin lisää tiloja, lisää henkilökuntaa ja lisää rahaa. Mutta ei ehkä ehti ajatella, että voisiko siinä toimintakulttuurissa olla jotain, johon voitaisiin tehdä, joka sitten antaisi säästöjä pitkällä tähtäimellä. Ja tässäkin ollaan lähetetty nyt sitten kyselyä jo vähän kuntiin ja sen kyselyn perusteella, mutta myös sitten näiden maakuntakierrosten haastatteluiden perusteella, niin yritetään rakentaa tällainen opas sähköisessä muodossa. Ruotsissa on jo esimerkiksi tällainen Atleda evidensbaserad praktiik, joka on siis johdolle tarkoitettu, että myös johto on sitoutunut. Tässä näkyy vähän näitä meidän syksyn ihan alkutapaamisia. Jotkut maakunnat ovat olleet jo liikkeellä aktiivisesti, eli meillä on Mikkelissä maakuntatapaaminen, meillä on Keski-Pohjanmaalla ja meillä on Rovaniemellä, että jos täällä löytyy muutosagentteja, niin aktiivisesti vaan varaamaan sinne aikoja. Ja tehdään myös kansainvälistä yhteistyötä, eli meillä on tällainen pohjoismainen verkosto, joka koko ajan tapaa ja vaihtaa tietoja tuosta, että miten näitä menetelmiä arvioidaan ja miten sitä toimintaa ylläpidetään siellä kentällä. Kiitos.